Olen Nalle Grönberg ja parasta aikaa ollaan Tammisaaressa meidän veneessä. Tarkoitus olisi hiukan sanoin ja kuvin kertoa, millainen vene tämä on. Kyseessä on Bavaria vuodelta 2004 ja se on meille uutena hankittu ja sitä on pyritty varustamaan kaikin mahdollisin keinoin. Kuvassa akkumonitori, josta näkee minkä verran on virtaa, paljon kulutus on, minkä verran lataa tai purkautuu. Varsin mainio laite. Varaavan jääkaapin ohjauspaneeli, eli kun kone käy tai jännitettä on riittävästi, niin kone käy täysillä ja varaa itsensä kylmää isoon elementtiin. Siinä näkyy kylmiön elementti, joka on huomattavasti isompi mitä normaalit. Silloin kun virtaa on, niin elementin lämpötila laskee noin -16 asteeseen ja pitää kylmän pitkään yllä, kun purjehditaan. Viimeisimmät hankinnat on spray hood, se on ihan uusi, vasta asennettu eikä vielä liikkunut metriikään. Pari vuotta sitten uusittiin puomin peite. Vuonna 2010 asennettiin keulapotkuri sekä taakseankkurivinssi. Purjeita on iso purje, keulapurje, joka on rullalla. Sitten on jenakkeri, joka on muutaman kerran ainoastaan käytetty. No niin, tällainen tämä on. Siisti ulkoa ja sisältä. Hoidettu ja hyvin pidetty talvisäilytys aina sisällä hallissa. Ja mitä muuta.
Herättikö huomiota? Oletko kiinnostunut? Ota yhteyttä, soita, mailaa, kerro mielelläni lisää. Vene on tosiaan Tammisaaressa ja voidaan käydä sitä katsomassa ja kokeilemassa silloin kun sinulle sopii. Moi!